Iltaa ja sieltä tulee tohko. Hetken päästä tulee toi, kun kello on ton verran, niin tulee toi syke. Ja mä unohdin katsoa silloin uutena vuotena sen. Ja eiköhän mulla joulujaksokin näkemättä. Ja sit mulle oli tullut aamulla, tuli tämmönen kirjekuori. Iso kirjekuori oli tullut. Ja täältä paljastui tää kirjekuoresta, isosta kirjekuoresta paljastui tämmönen. Kiitoksia jollekin tällaisesta. Sex and the City 2. Eli Sinkkuelämää 2 DVD putkahti sieltä. Ja sellaista ei siinä mitään muuta. Kukaan ei laittanut mitään tekstiä. Siinä ei mitään ollutkaan tässä kirjekuoressa. Tässä ei ollut mitään muuta. Sitten oli tullut tämmönen toisenlainen lappu. Joo, sitä en avaakaan. Oli semmoinen tullut sitten. Kiitoksia leffasta. Tää on ihan hyvä. Sex and the City olen kattonut kyllä. Ei Sinkkuelämä silti on mun suosikki. Ei oo suosikkina sarjana. Ei oo mikään suosikkia. Olin tossa TV:tä kattelin ja laitoin tätä yhtä pitkää videoa tulemaan tossa. Niin. Kyllä ramasia. Tunti meni tossa, että nukahdin tohon ja vetäsin tunnin tossa lepoa tohon. Ja kyllä meidän saamulla bussissa niin kuin silmiä vääntää siemmalle, että olisi jäänyt kyllä sänkyyn mieluummin, kun lähtee liikenteeseen. Mutta ei auta. Mentävä se on. Ja tossa mä just laskin, että mä menen 9. Et kun mä menen 9, että monelta mä nousen ylös, että miten mä voin aamulla sitten, ettei mulla mihinkään kiirettä. Et kun menen 9, aamu 9 menen, niin et mulla ei ole mitään kiirettä. Kun kello 9 alkaa, niin mä laskin tossa jo, että 1, 2. Et mä nousen 5 ylös, niin mä kerkiä 1 tunti, 6. Toinen tunti on 7, siinä on 2 tuntia. Sitten mulla on 2,5 tuntia tässä aikaa melkein kuin. Melkein tässä niinku olla ennen kuin pitää pysäkille lähteä. Sillä, että jos mä kerkiin siihen bussiin, joka lähtee 8:05, ja se olisi noin 8:15 tässä pysäkillä, että mä olisin taas 8:30 aikaan taas paikan päällä, mihin pitääkin bussilla suunnistella, niin olisin 8:30 ja sitten olisi 1,5 tuntia aikaa mulla, niin jos sillä sitten pääsis helposti, niin 5 ylös, niin se riittää. Ettei tuu sitten hirveätä kiirettä, että ei, mulla ei riitä mikään pikkuaika, että mulla pitää olla monta tuntia aikaa ennen kuin mä pääsen itse ylös. Sen takia mä nousinkin hyvin sajoin, että ei tuu sitten mitään kiirettä. Saa ihan rauhassa juoda kahvia, eikä ole mihinkään kiirettä. Sitten vasta lähtee päivä käyntiin sitten. Sitten tässä ja mä tässä vetelen muutamat siivut juustoa leipien päälle. Tällaista tummapaahtoa pistin tonne paahtimeen. Ihan helvetin hyvää tummapaahtoa paahtimesta. Voin sanoa, että on niin suomukasta safkaa, että ei mitään. Joo. Minkälainen sinun päiväsi on ollut? Onko ollut justiin hyvä päivä? Ja tällaista. Mitä sinä olet touhunnut? Oletko nukkunut pitkään vai oletko herännyt aamulla aikaisin kouluun? Tai töihin tai minkä menet, mutta ei mitään. Meitsi jatkaa tästä ja pistää itselle vähän Soda-striimin pelkkää hapaton vettä ja tällaista tästä lähtee tää ja sykettä odotellessa ja tämmöstä. Kyllä se tästä pikkuhiljaa menee tää ilta tähän, että ei mutta kun loistavaa viikkoa kaikille ja katsotaan taas miten viikko lähtee käyntiin, että on nyt niin hassusti noin kun mulla on 3 kertaa viikossa ja se oli laitettu sillain
että tämä 3 päivää, keskiviikko, torstai, perjantai, ensi viikon, niin se oli pistetty sillain hassusti, ainakin 2 viikkoa, että keskiviikko, torstai, perjantai, sitten viikonloppu, maanantai, tiistai, sitten oli toi maanantai, tiistai, keskiviikko, sitten on maanantai, eikö sitten on toi torstai ja perjantai vapaat, sitten on 17 ja 18, sitten tosta, tosta mä en tiedä mitä tonne tulee, että onko taas noi päivät paikalla ja noi päivät vapaata vai onko mä noi hommissa ja noi vapaina ja miten se sitten jatkuu noi. Noi systeemit ja sitten oli laitettu 4 tuntia, kun ei sitä saanut valita itse yhtä, että onko 6 tuntia vai 4 tuntia, kun siellä niin on kuulemma niin paljon väkeä, ettei pysty tekemään ihan täyttä viikkoa ihan putkeen, että tekee koko viikon ihan 6 tuntisia päiviä. Joo. Ei tässä sen kummempaa. Meitsi jatkaa tästä iltaa ihan rauhassa ja kohta pääsee taas sitten nukkumaan taas, että tälläin menee tää. Nämä päivät sitten itsellä tässä jonkin aikaa tässä ja katsellaan sitten. Ei muuta kuin tälläin. Joo. Katsotaan miten sitten, tai katsotaan nyt minkälaista huominen päivä, että mitä huomisesta on kerrottavana. Että tämä päivä meni ihan näppäläisesti semmoiselle katselulla. Siinä katseltiin ja sitten olin jeesaamassa siinä kassalla, kun ihmiset osteli tavaroita tai osti sitten niitä tuotteita, niin olin siinä jeesaamassa sitten kassalla ja tällaista. Ei tässä sen kummempaa. Hyvää keskiviikkoa sinulle ja katsellaan taas, miten päivät menee kerrallaan näihin kuvia tunnelmiin täältä.